Hei, mä oon Antti Kemel. Mä opiskelen ammattiopisto Lappiassa. Matkailuala ja mä oon Holoksella rinnetyöntekijänä. Mä sain täältä tämän työssäoppimispaikan. Pyysin niinkö tosta pomolta, että voisinko mä tulla suorittamaan tänne ton matkailupalvelujen osaaminen tutkinnon loppuun. Tässä on niinkö tuo rinnehommat lähellä ja siinä pystyy niinkö sitten itse harrastamaan samalla niinkö laskettelua. Se on varmaan niinkö itselle semmoinen paras puoli, että pääsee niinkö sitä omaakin luovuutta sitten tuomaan esille sillä rinteessä. Se on aika tärkeää, että saa harrastaa. Ensi kaueksi ainakin ajattelin, että tulisi takaisin vielä tähän Olokselle tekemään, kun nyt on kerran saanut rinne työntekijän pestin, niin pääsee sitten tänne niin kuin ihan, ettei tarvi harjoitella kaikkia alusta. Tänne ainakin, tai sitten valmistumisen jälkeen, niin johonkin muualle työelämään, työpaikka, jos löytyy, niin sitten sinne. Olen aikoinaan ollut pari vuotta Luostolla harjoittelussa ja sen jälkeen ollut nyt 18 vuotta Lapland Hotelsilla rinnepuolen päällikön tehtävissä, niin uskon, että tämä hyvä kokemus siitä harjoittelusta on johtanut siihen, että itse olen 18 vuotta ollut jo töissä alalla. Ja uskon, että se monipuolisuus siinä, että pääsisi niin kuin näkemään eri puolia, niin saataisiin myöskin ne työntekijät mahdollisesti löytämään se oman juttunsa ja tai harjoittelija löytää sen oman juttunsa ja silloin uskon, että jollekin näistä toimijoista tulee niin kuin hyvä mahdollinen pitkäaikainen työntekijä. Alan näkymäthän alkaa niin kuin näyttää aika valoisilta, mutta totta kai tämmöinen niin kuin tämän harjoittelun, tällä hetkellä kun on hiukan työvoimapulaakin osassakin hiihtokeskuksista, niin silti saaminen siihen samaan pakettiin, koska tämä harjoittelijan opastaminen vaatii aikaa, että sen täytyy myöntää, että se ei niin kuin itsestäänselvyys ole, että sitä aikaa aina on riittävästi siihen harjoittelijan ohjaamiseen, mutta kun siihen jaksaa panostaa ja nimenomaan niin kuin jos se työntekijä onnistuu tässä harjoittelussa ja siellä on motivoitunut ihminen, niin että vaikka siihen uhrataan aikaa, niin se aika ehkä tulee takaisin seuraavana kautena. Se on niin kuin hyöty käytettyä aikaa.